Tosiaan niin Juha meni tonne, se ottaa tästä tämmösen background-videon ja itse illan tähti Teemu Ilvesniemi menee, sitten menee aputuomari Teemu Pohjola ja kuvaajana on Matti Heiskanen. Ja minä olen Kimmo Kokko, Suomessa tällä hetkellä ainut kansainvälinen jousikuristin tuomari. Ja täällä on homman nimi kuka grippereistä tietää, niin Captain Crash 3.5 yritetään sulkea täällä tänään. Yksi on tällä hetkellä pystynyt siihen, Tumajonen 200 kiloa painava Tex Henderson on ainut tällä hetkellä maailmassa, joka on sulkenut 3.5. Ja Captain Crash 3 on 2 viime vuoden aikana 6 eurooppalaista pystynyt sulkemaan. 3 on tosiaan pystynyt 6 eurooppalaista 2 viime vuoden aikana. Ja tällä hetkellä Ideaparkissa niistä 6 eurooppalaisesta on 4. Tässä lavallakin on 3. 4 on tuolla. Eli täällä on aivan hirvittävä gripperitaso, aivan maailmanluokan kavereita on täällä lavalla. Sekä tuolla, että teitä kiinnostaa gripperitkin, ei muuta kuin kyselemään, että tää on megaluokan juttu, eli Euroopassa tätä Captain Crash 3.5 gripperiä ei ole kukaan pystynyt vielä sulkemaan koko Euroopassa. Ja Teemu Ilvesniemellä on todella hyvät saumat siihen, ja jos se onnistuu, niin se on aivan mieletön juttu, ja en lähde vertaamaan sitä mihinkään, koska siitä on tullut aina välillä negatiivista palautetta, mutta kukaan Euroopassa ei ole siihen pystynyt, ja nyt tää homma alkaa tästä näin. Tuo paketti avataan, se lähetetään Kaliforniasta, sitä ei saa yrittää ihan missä vaan, siihen myönnetään lupa, tuomari, avustaja, se on erittäin tarkan jutun takana ja siinä on osoitteet lähettäjä ja paketissa on se gripperi. Ja tosiaan 3.5 vastus tuohon käteen on 145 kiloa. Täälläkin mitä on myynnissä jossain urheiluliikkeellisissä grippereitä, niiden vastus on noin 25 kiloa. Niitä saa laittaa 5 yhteen käteen. Tosiaan tää on tarkka juttu ja täältä tulee tää jousi. 3.5. Captain Crash tarkoittaa 145 kiloa vastus tuohon käteen. Tässä on hyvä valo, nähdään se, tulee se lukitus. Paketti avataan ja se on todella tarkkojen sääntöjen takana, että ei saa edes yrittää kuka vaan eikä missä vaan. Että tää paikka Kalifornian Randall Rosserin kriteerit yritti, että hieno juttu, kiitos vaan perehääntäjille, saatiin hyvä paikka tehdä historiaa. Näin. Varsinaisesti legendaariseksi varmaan muodostava sulkemisyritys. Teemu Ilvesniemi ja Luotto-Matti väliin. Herra! Ja muista äsken. parasta. Hep! Ota uusi. Lähtö huono. Pari minuuttia ottaa uudestaan. Ensimmäinen yritys epäonnistui, toivotaan toisella ottaa parempaa onnea. Joo, tuo kortin asettaminen meni nyt pikkasen. Se on tärkeä. Ja semmoinen asetus, parallel-asetus, eli jouset asetetaan kädessä samansuuntaisesti. Se on maailman eniten käytetty. Tää on se kaikista arvostettu tämä korttisääntö. Ja se on tiukkojen kriteerien takana. Ja Teemu on 3.8 suunnitellut tällä parallel-asetuksella. Eli lähes 4. Ja oikealla kädellä suljetaan täällä yrityssä.
Painetta! Kyllä se lähtee. Rohkeasti vaan asettelet sen. Alkuasetelma on valmiina. Hep. Anna mennä. Ei se. Mutta valitettavasti näyttää tällä hetkellä siltä, että toinen yritys on epäonnistunut tunnallista hommaa. Ei tällä kertaa.